No niin, terve, tässä on Ode 9 ja aloitettais kuvaamaan tämmöstä. No en tiedä mikä mä laitan vielä sen videon nimeksi. Ajattelin, että mä teen toisen talon tuohon ihan viereen mun nykyistä möksää, jotka on tuolla. Mutta eikö mun varmaan kannattaa hakea puuta. Se keivi mulla on siellä, musta on nyt vaan tässä ihan yhtäkkiä mieleen, että voisi tehdä uuden keivin, mutta kun mulla onkin 8, se on soraa perseestä, sora on perseestä. Hän tarvitsee nuolta. Me ei varmaan pystyttää tuohon mun kodin viereen pari metsää. Tai no itse asiassa yhden miniskidimetsän tuohon viereen. Tässä on pieni lagi aina. Ennen kuin tämä juttu alkaa. Sori, tää tekee aika usein tälleen itse asiassa. Mennätkö asiaan pikku hetki. No niin, terve taas. Oli pikku juttu tossa. Joo, mä laitan tähän tämmösen, koska mä en hirveästi pidä zombeista. Niin mä laitan tähän pari puuta. Puun suojiin. Mä varmaan itse asiassa laitan noin. Mä en ole nyt ihan varma tuleeko tästä metsää kohta. Jos tulla metsää, mutta nyt mä aloitan tuon viereen, nimittäin mä ajattelin, että tässä jaksossa mä aloitan uuden tämmösen, kun nyt mulla on ollut niitä SP:tä, niin mä aloitan uutta, mä aloitan varmaan Ode 9 uusi maailma. Paitsi no en mä kyllä tee maailmaa, koska mä teen vaan kylää. Teen vaan kylää nyt. Mä teen, älkää ihmetelkö, mä teen hemmetimoisen skiditalon. Vitsin huono skiditalon. Koskaan nähnyt kenenkään, esimerkiksi Joikin videoissa. Nyt tässä on lagi tässä Minecraftissa. Tosiaankin mä en ole pelannut Minecraftia pitkään aikaan, olen ollut Iskalla. Iskun kone vähän bugittaa Minecraftissa. Kyllä. Mä en kyllä ymmärrä, miksi mä puhun Minecraftista. Nörttimäistä on puhuminen Minecraftista. Tossa on itse asiassa aika hyvä metsä, mihin mä en ole vielä, missä mä en ole vielä hakannut mitään. Voi kun ne puut nyt alkais kasvamaan. Paljon ihanaa puuta. Paljon ihanaa puuta. Jos tykkäätte Samppa236 videoista, hän on minun
Mä aina unohdan Samppa 236 on minun yksi minekaveri. Mä soitan sille joskus tänään Skypen. Jos se vastaa. Niin puhutaan. Nyt mä aion lähteä kotiin. Ups, mä menin väärään suuntaan. Kyllä mä menen itse asiassa vielä yrittämään. Kotikonnuille lähden. Koska yö alkaa tulla. Mä lopetan videon sit kun mä oon tuolla kotona. Ja seuraava video ei ole tätä varsinaista talonrakennusta, vaan seuraava video on mä tein servussa jonkun kaivoksen. Tai itse asiassa semmosen, no niin, kaivoksen. Mikäli jonkun jutun. Kaikki vaan chestiin. Kaikki chestiin. Lopetan näihin tunnelmiin. Terve.